No voi vittu. Rotta pääsi. Eikö tossa se menee? Rotta. Okei. Oot sä vai mä? Mikäs siinä? No meikä vois kyllä ottaa noin. Tinti. Silleen kivästi. Siis niinku silleen niinku... Silleen suhisevaksi. Just silleen niinku suhisevaksi. Asia. Okei, nyt tulee alien niin se näet. Jos lentäviä satiaisia. Kyllä! Good thing I'm in strong. Something's coming. Oh, watch out! Enää kyllä kestä. Mitä? No niin, vaikka. Hei! Täällä kimmeltä, Noni. Nyt eläks täällä mukavia näyttää? Joo, siellä on herbi. Oletko muista? Mulla oli punainen. Joo, pystytään miksaa vai... Oi jee, mä sain. Mitä vittu? Nah, no te. Ii. Come on! Mies näyttää mitä potkit. Nainen joutuu vaan keittiön. Oikein. Fuck yeah! Jaa, joo. On ylös. Naisten sit, hei. Homot perässä. Okei, mä tein täältä muutaman. Hei, anna, oliks mulla... Oli mulla, jee, ei mitään. Yes. Haluut sanoa, että saa sitkään parempi heittelemään. No... Ei mitään, mä en tiedä, mitä tää pitää. Come on! Mä, tässä tulee joku sellainen aika mielenkiintoinen. Vai? No, am I right? You could say that. Hei, täällä olis pissanpappu. Monta petki? Mä en pysty kyllä rumpaamaan sen. Ai, pystyt. Onks sulla jo reti? Mulla on toinen vihreä. Jaa, no... No, meidän kannattaa kyllä käyttää tää, mutta... No joo. Käytä vaan. Aka. Jee. Silleen kivasti. Ihana rantaviiva. On myös kyllä ne korvat maista. Okei, tää tulee porukka. Tuota, kyllä. Mä no niin, tajun. Kysy vähän kaukana tuosta kujusta. Mä heitän sinne naalin. Oh snap! Taitaa tarkoitus. No niin, tänne mennään. Tää tavataan ja mikä täällä on? Talon rubi. Jei. Eiks ollu hyvä? Taas natei. Eiks ollu hyvä heitto? Tos taas natei, no. Snapi uudelle heitto. Jee. Yeah. Täällä on green herbi. On talamis. Täällä on hei, sitten tää vihreä, ei punainen, eikö sinne? Mikä se on? Jää, I'm cool. No, eikä se tuo vihreä hirvi mene tässä. Okei, heti kun sä otat ton, ammut ton tuoton jutun alas ja keräät sen, niin tää tulee vihollisia. Eli meidän kannattais vaan tutkia ekaks, onks tää mitään ottamisia arvoista. Käyks me kaikki paikat esim. Joo, muistaakseni täällä oli tota niin vielä jotain. Ainakin tuo katolla oli joku rubiini, sen mä muistan. No tätä pääsee katolla, niin eikä käy kohta tutkimassa. Naiset ensin. Rubiini. No siis semmonen on kuitenkin sen kimmeltä. Muista suurin piirtein, missä se on. Se on jossain täällä. Siinä. Olipas vaikea. Täältä näkee muuten kans yhden tota niin. Eikö näkis täs täältä? Ei näe, sen näkee tosta toista. Mut sinne ei vielä pääse. Ja me pitäis päästä tonne paatelle. Mutta joo, eiköhän mennä. No joo.
linjan tuolta, kun mä yritän sen kojuun. Ei saa katsomaan. Mennään suoraan paukkaan. No joo. Se paksu negri perässä. Aikaisesti, kun tuolla pitäisi.
täydessä, okei. Hei, ota mä käytän tuon hiili. Mä saan tuon sniper rackin. No ennen sä saat tekin hiili, ota vaan. Tätä saa sitten rifflepaukkuja. Joo. Sata. Mä saan kaikki uudet mutkat, haha. Jaha, mä taas hullu. No vittu. Ja sulla on aika paljon herpejä sen homma. Niin mä osaan valita sen. Tehäis kyllä raifeni paukkuja, mutta... Anna mulle joku sieltä. Nyt on kyllä kamauttaa paremmin äätteli. Ens kerran me yhtä suomea. No, no vittu. Ja ees pärisee. Ahaa, tää yes. Kohta, se oli demossa. Ah, kriisi. Metsä kumpa kohti? Onks se... No? Periaatteessa ei ole mitään väliä eri kohtaa. Vaikka täällä. Joo. Me mentään. Erittäin nää syystä. Appapulla! No, katso terveen. Erittäin nää syystä sitten kipittelen tähän näin. Joo. Meillä on muuta jätkä. Muutama jätkä sitten siitä. Tää saa riittää paukkuu. Joo, ne tulee täältä läpi. Jumalauta! Miehen ei kosketa vaikka onkin naiselle. Niin justiis. Se, me tuonne takakujalle tänne, niin sit täältä saa rifleen paukkuja. Okei. Minkä takia mä en saa käyttää tuota tuplaa? Chainsaw, se olis niin helmi. Niin, tossa on tuhansia... Noita... Kirveitä ja semmosia, mutta ei käytetään vaan noita... Tosiaan rajallisen määrän paukkuja omaa viasseena. Kyllä, mä oon samaa mieltä. No nyt tulee hieno. Tää on hieno. Joo, mä tiedän, katon tonne ylös ja... Tai no, ei tarvitse. Mayday! Kurt, what's going on? Come in, Kurt! Come on. This is HQ. The helicopter's been downed. All nearby units proceed to the crash site. Repeat. Come on! All nearby units proceed to the crash site. Come on! Okei, joo. Hyvä, että sulla on oikeastaan rifle. Sä yrität mennä tänne ylös. Vaikka se on se saman tien? Et joudut mennä tänne ylös. No. Se on hyvä, sulla on rifle. No niin, mene. Mene jo. Noin. Pistä pari heitua noin. Täällä on yksi tyyppi. Tääkin tarvitsee saada.